No niin, hyvää huomenta taas täältä järveltä. Se olisi toinen reissu nyt Jalokalan perään. Testataan, että löytyykö vai eikö löydy. Tänään on vierailevana tähtenä mukana Killi, eli Kuha Killi. Katsotaan saadaanko räävittyä tänään jotakin läjälle tästä. Keli näyttäisi ainakin tänään ennusteiden mukaan olevan parempi kuin viime viikolla, kun olin täällä. Kahotaas päivä ensimmäinen potilas. Suuku suu. Kyllä se lähti perään sieltä. Tulee perässä. Ota nyt. Siellä. Ei vittu, onko hauki saatan. Meppä haaville varuksi. Ei, mitä sä teet pinnassa, kaveri? Mitä hauki tekee näin pinnassa, perkelee? Hämäs. Löytyis nyt kunnon semmonen joku ahven jackpotti. Ei pysy. Noniin. Kirkkaita kaloja. Olen nyt kohdekala saatana. Taitaa olla hauki ehkä. Haukee veikkaisin kyllä. Joo. Vihernieriä. Onko hyvinkin? Oh. Kumpi? Piehauki. Puikko saatana. Oi vittu. Oi. Joo, sillä on hirveä kasa, kato, tulee. Vaan vähän pakkia. Siitä vähän kelaile. Nyt näki sun nama. Kato kun ampu. Onko mitään järkevää koko? No, kun mulla on tää kuhaa vapaats. Ai niin joo. Pannaan tähän. Tässä näyttää nyt oleva elämä. Pannaan ihan ankkuri ja sammutetaan tää. Ja nyt mä kurkkaan mikä täällä on tilanne. Herää pahvi. Päivän paras hetki. Tätä tulee harvoin tehty. Ihan pysähytään ja kahvitellaan. Hyvä jetpoili tulille ja vedenkeitto. Harmi kun ei oo talitikkuja. Ei saa tulille tätä. Eipä. Sitten odotellaan pari minuuttia. Noin vaan tuli kahvit siitä äkkiseltä. Ei se auta kun alkaa hörppimään. Kuhan jigasin. Mönkiäi. Onks toisen? Onks toisen mönkiäi? Joo, meinaa taas olla vähän vaikeaa. On meillä kuhia pakissa ja ahventa. Katsotaan mihin tää tästä kehkeytyy. Ei tää helppoa ole, mutta jos tää ois, niin kaikkihan tätä tekis. Onko El Hage? Hageströmme. Kyllä mä edelleen sitä mieltä, että jos se olisi punainen lihainen, niin se olisi kyllä jo hyökännyt tuolta. Nyt se tulee tuolta, mikä nyt onkaan. Hauki se. Hauki. Ei, on se hauki. Mä vedin vähän neniltä sen pois. On se hauki. Sekin hakki.
Onnea hauet. Joo, on se hauki näin kun näkee kun potkii tuota. Hagers! Onneksi on tossa kiittossa. Se vaan siinä niinku... Tuossa on yksi loukku. Oh. Itse toista. En mä tiedä. Mä en tiedä kyllä yhtään vielä. Potkii kyllä, tai niinku väpättä. Niinku tärrää aika kovasti. Laita vaan haavi, katsotaan mikä se on. Laita vaan vete. Voi olla haukikin. Iso appi. Noin pinnassa. Ihan pinnassa. Joo, perspektiivessä katsoin, että nyt on niinku joku. Se on varmaan kuin 3. Niin, 3,736. Vittu, mä ajattelin, että pistetäänkö pataa? Sieltä yksi kuhakin oli näköjään herännyt siellä. Otahan kyyttille. No niin, taas nähdä jo. Nyt näkyy. Nyt tulee. No, se on siinä. Eikö ole? Nyt. Okei, kato tähän pohjalle. Nyt tuo käy kylpäössä. Nyt. Ei. Helvetti. No joo. Se oli semmonen päivä tänään. Lohikalat loisti tyhjyydellä tai poissaololla. Nähtiin me niitä siellä kyllä, mutta ei saatu lyömään. Mutta tämmöiset hyvät ruokakalat saatiin. Reilu 60 kuhaa ja tossa on isoja appi, 38 senttiä. Kaikin puolin ihan hyvä päivä siis. Nyt aletaan pakkailemaan tässä venettä ja katsotaan pääsenkö vielä tekemään tälle vuodelle yhden reissun. Olisi se kyllä kova päästä. Edes meritaimenta heittämään. Mutta joo, eipä siinä kummempia. Ota kanavaseurantaa ja tykkää videosta, niin pääset jatkossakin sitten heti kärkkymään, kun tulee uutta pätkää. Mutta jatketaan seuraavalla pätkällä taas. Moi!